Tähti taivas. Nyt. Hyvä kuulija, tervetuloa mukaan talviselle tähtitaivaalle. Tämä on Ursan Tähtitaivas nyt -podcast, jossa me pureudutaan alkavan kuukauden taivaan antimiin. Asiantuntijana toimii professori Markku Poutanen ja äänikäsittelyn on tehnyt Tomi Taskinen. Ja mä olen Ursan tiedottaja Anne Liljeström. Taas on yksi erikoinen vuosi lopuillaan ja jo taivaan asennostakin sen näkee. Aurinko loistaa taivaalla matalalla, sikäli kun pilviltä sen saattaa nähdä, joulukuun kiroja. Ja talvipäivän seisaus tuolla häämöttää kuun lopulla 21. päivä joulukuuta. Mitäs tämä nyt siis tarkoittaa, Markku Poutanen? Tarkoittaa sitä, että aurinko on nyt taivaalla matalimmillaan täältä pohjoisesta katsottuna. Eli maan asento on juuri semmoinen, että se on eniten tämä pohjoinen pallonpuolisko kääntyneenä poispäin auringosta. Ja silloin aurinko näkyy matalalla vähän aikaa, siellä pilkottaa keskipäivällä ja yötä riittää sitten molemmin puolin siinä. Ja jopa tuommoinen, mitähän siinä on 18 tuntia taitaa maksimissaan Etelä-Suomessa olla ja Lappiin kun mennään, niin eihän se aurinko siellä nousekaan. Eli tässä on juuri, voisi sanoa, että todella otolliset ajat tähtitaivaan katseluun, mutta. Mm. Ja tämä mutta, siellä on monta mutta. Ja pilvet lienevät iso osa niistä mutista. Kyllä sinä saa mutista niiden kanssa. Siellä se tosiaan nämä pilvet on se pahin. Tämä on vuoden pilvisin aika. Mutta toisaalta sitten taas, jos sattuu tuuria, niin se voi olla todella upea tämä taivas. Varsinkin sitten, jos ollaan vielä, että ei ole lunta maassa. Niin se on todella voi olla upean, läpinäkyvän, kirkas, pimeä se taivas. Kaikki ne kirkkaine tähtineen, mitä siellä nyt näkyy. Niin sen takia kannattaa pitää silmällä. Mutta se toinen mutta tulee siitä, että nyt alkaa olla jo tämä syksy, tai oikeastaan talvi rupeaa tulemaan niin pitkälle, tulee kylmä. Eli tässä aikaisemmin syksyllä niin oli sen verran lämmintä, että ei mennyt vielä oikeastaan pakkasen puolelle, mutta nyt tosiaan niin rupeaa tulemaan kylmä. Eli silloin kun on selkeätä, niin on kova pakkanen. Ja tämä kova pakkanen ei ole kauhean hyvä sitten taas tämän taivaan läpinäkyvyyden kannalta, että siellä usein tulee semmoista utua tai jotain muuta töhnää tuohon ilmakehään ja silloin se taivas enää olekaan ihan niin musta. Musta tuntuu, että usein käsitys on se, että kovalla pakkasella se tähtitaivas on tosi kirkas, mutta tämä ei siis pidäkään paikkaansa välttämättä. Ei se välttämättä pidä ja aika usein saattaa tulla se harha siinä, että ne tähdet näyttää tuikkivan. Ne tuikkii siellä, kuvitellaan, nyt on hyvä tähtitaivas, kun tähdet tuikkii noin hienosti. Mutta se tuikkiminen itse asiassa, se on tämän meidän alailmakehän aiheuttama illuusio. Siellä on turbulenssia, siellä on kaikkia väreilyjä tuossa ilmakehässä, joka saa sen tähdestä tulevan valon vääntelehtimään siinä. Ja sitten kun se pääsee meidän silmään, se tähti näyttää tuikkivan. Se voimakas tuikkiminen itse asiassa on merkki siitä, että ei se havaintokeli olekaan niin hyvä. Että jos katsotaan vaikka sitten kaukoputkella isolla suurennuksella tai otetaan valokuva isolla suurennuksella, niin me nähdään, miten ne tähdenkuvat ei suinkaan ole semmoisia pistemäisiä, vaan ne leviää sellaiseksi isommaksi klöntiksi. Ja tämä on sitten se merkki siitä, että nyt tämä näkyvyys ei olekaan niin kauhean hyvä. Saattaa olla läpinäkyvyys hyvä, mutta se, että kun se tuikkii, niin se himmentää kaikki nämä pienemmät yksityiskohdat. Tai vaikka katsotaan kuuta kaukoputkella tai kiikarilla, niin ne kuun pienet yksityiskohdatkin katoaa siihen värinään ja väreilyyn sitten, että se tuikkiminen on, se näyttää hienolta, mutta se ei välttämättä havaintojen kannalta ole se paras mahdollinen keli. Ja Sirius, yötaivaan kirkkain tähti, on usein tämmöinen poikkeuksellisen voimallinen tuikkija. Miksi juuri Sirius? Se usein näyttää siltä, että se vaihtaa väriä siellä taivaalla, oikein loimottaa. Mikä on Siriuksen syy kovaan tuikkimiseen? No se ei oikeastaan ole Siriuksen vika sinällään, vaan se, että ensinnäkin se on kirkas ja sitten se on matalalla. Mitä matalammalla se tähti on,
sitä pitemmän matkan, niin tämä valo joutuu kulkemaan ilmakehän läpi. Ja sitä enemmän se siinä häiriintyy sitten kulkiessaan. Eli tämä on se suurin syy siinä, että se on matalalla. Ja sitten kun se Sirius on kirkas, niin tavallaan sitä valoa riittää siellä koko ajan. Ja me nähdään niin kuin se paljon paremmin kuin himmeä tähti. Se ei sillä tavalla ole silmiinpistävä kuin Sirius. Eli tämä on niin kuin se pääsyy siinä. Ja sitten se, kun se valo siellä kulkee, siellä vähän nämä eri aallonpituudet taittuu eri tavalla siinä ilmakehän läpi kulkiessa, niin silloin me saadaan näitä eri vähän värimuutoksia siinä. Että siinä tulee niin kuin tavallaan tämä spektri näkyviin ja välillä me nähdään vähän enemmän sinertävää, välillä vähän enemmän punertavaa. Että sen takia sitten myös tässä kirkkaassa Siriuksessa niin ne värimuutokset näkyy aika hyvin. Mutta sitten kun katsotaan tuonne taivaan laelle, niin siellä sitten tuikkii vähemmän, koska siinä suunnassa on vähemmän ilmakehää sitten silmän ja tähden välissä. Joo, kyllä nimenomaan näin, että se ilmakehä siinä, tietysti kun katsotaan suoraan ylöspäin, niin näkösäde menee sitten mahdollisimman nopeasti tästä ilmakehästä ulos ja nimenomaan tästä matalasta ilmakehän alimmasta osasta, missä tämä suurin osa tästä häiriöstä syntyy. Mutta sitten vielä tuosta tuikkimisesta on hyvä mainita se, kun muistaa, että nythän siellä Jupiter ja Saturnus, erityisesti Jupiter näkyy nyt siellä matalalla etelätaivaalla illalla. Ja sehän ei tuiki. Niin, miksei? Se johtuu siitä, että Jupiter, vaikka me paljon silmin nähdään se tämmöisenä pistemäisenä, niin jos me katsotaan sitä vaikka pienellä kaukoputkella, sehän näkyy jo semmoisena pienenä levynä kiekkona siellä. Kun me katsotaan Siriusta tai jotain muuta tähteä, se näkyy ihan yhtä pistemäisenä aina. Eli nyt tavallaan tämä Jupiter, kun se näkyy tämmöisenä pienen pienenä kiekkona siellä, niin vaikka se ikään kuin samalla tavalla se valohan siinä kärsii, kun se tulee ilmakehän läpi. Mutta sieltä aina tulee jostain kohdasta sitä kiekkoa, tulee sitä säteilyä suoraan ja vaikka toisesta osasta se pakenee, niin me ei nähdä tavallaan sitä tuikkimista enää semmoisena, koska se pienen pieni kiekko tasoittaa sen tuikkimisen. Se ei ole enää pistemäinen kohde, vaan se on kiekko ja sen takia tämä on hyvä tavallaan tämmöinen tapa erottaa, jos ei muuten erota, niin planeetta ja tähti. Että samankirkkauksinen planeetta, se ei tuiki, kun taas tähti tuikki. Aivan, ja aurinko, vaikka se onkin matalalla horisontissa näin talvisaikaan, niin ei sekään tuiki, sekin näyttää kiekkomaiselta, vaikka tähti onkin. Joo, ja vaikka näkyy matalalla ja himmeesti, niin parempi olla kuitenkin katsomatta paljain silmin sitä, että kyllä se aina jonkun suodattimen väliin vaatii, ettei silmät sitten siinä rupea kärsimään. Erittäin hyvä lisäys tähän mun varomattomaan heittoon. Mennään nyt sinne Siriuksen pariin ja sen kamujen pariin joulukuiselle tähtitaivaalle. Eli mitä siellä nyt öiseen aikaan voi nähdä? Kyllähän se Sirius tietysti on se ensimmäinen, mikä mieleen tulee siinä, että pikkasen, se on tietysti vielä tässä joulukuun alkupuolella vähän myöhempi ilta, alkuyö sitten, kun se näkyy, että tuossa kun mennään tammikuun puolelle sitten ja se näkyy jo aikaisemmin illalla, mutta tosiaan vähän myöhemmin illalla se nousee sieltä matalalta kaakon suunnalta ja käy sitten siellä etelässä ja laskee sitten jo siellä aamuyön tunteena tuonne lounaan suuntaan. Taivaan kirkkain tähti, se kyllä sieltä erottuu. Sitä ei saa sekoittaa siihen Jupiteriin, joka näkyy nyt alkuillasta. Ja juuri tämä tuikkiminen on se hyvä merkki, että Jupiter näkyy alkuillasta ja Sirius näkyy suunnilleen samalla suunnalla, samalla korkeudella likimain sitten myöhemmin yöllä. Ja tietysti se talven upein, ainakin omasta mielestä hienoin tähtikuvio Orion, sehän nousee sieltä sitten ennen Siriusta jo ja näkyy komeasti tulla etelätaivaalla sitten siinä. No sanotaan vaikka tuossa joskus ilta 10-11 jälkeen alkaa aika kivasti näkyä ja mitään pitemmälle joulukuuta mennään sitä paremmin ja se sieltä näkyy, että Orion ja se Orionin vyö siinä Väinämöisen viikatteena monet tuntee sen Orionin keskiosan, niin se on semmoinen, minkä useimmat tunnistaa sieltä etelätaivaalta ja sitten onhan siellä hyvänen aika, vaikka minkä verran näitä kirkkaita tähtiä, jos ruvetaan miettimään, mitä kaikkea siellä Orionin lähistöllä on. Härkä, härän Aldebaran ja sitten siinä on nämä Plejadit ja Hyadit, nämä avoimet tähtijoukot siellä härän suunnalla. Ajomiehen kapella on siinä vähän korkeammalla.
Ja sitten sieltä, niin kun Orionista tulee vähän idän suuntaan, niin kaksoset on paljon korkeammalla kuin Orion, pienen koiran Procyon. Siellä on tavaraa ihan tolkuttomasti nyt. Ja mua huvittaa se, että itse asiassa kesäkolmio on edelleen taivaalla, ainakin illalla. Ja kesäiseen aikaan se on tietysti tämmöinen huomiota herättävä asia taivaalla, koska siellä ne kirkkaimmat tähdet, siellä ei just muita kirkkaita tähtiä ole, mutta ei se tällaisella talvitaivaalta siellä varsinaisesti silmiin hyppää. Ei, ja sitten kun se alkaa painua sinne tuota luoteen suuntaan, pohjoiseen suuntaan. Tietysti Lyran, Vega ja Joutsenen, Deneb, niin nehän on semmoisia, mitkä näkyy aina, mutta ne on nyt keskitalvella, niin nehän on hyvin matalalla siellä pohjoisessa iltataivaalla. Ja tietysti tämä kolmas veijari, eli tuota, tämä Kotkan tähti, niin sehän on siellä, joo, niin sehän on siellä, se jää taivaanrannan alapuolelle jo. Joo. Niin siinä mielessä se ei niin kuin sillä tavalla, kun kesällähän se on tuossa korkealla pään päällä etelän suunnalla, niin se, ja juuri se, että kun siellä ei juuri muuta näy. Ja Arcturus, tietysti tämä alkusyksyn loppukesän lännessä näkyvä kirkas tähti, niin sehän alkaa painua sitten tuonne jo aika matalalle tässä, kun ilta pimeenee, mutta ei hätää. Arcturushan näkyy sitten, jos jaksaa aamulla nousta, niin sehän nyt joulukuisena aamuna sitten näkyy aamuyön taivaalla. Ja jos tuntuu siltä, että nyt sitä kirkasta tähteä on siellä niin paljon taivaalla, että eihän siellä enää pysy niissä perässä, kannattaa ottaa avuksi tähtikartta. Jos sellaista ei kotoa vielä löydy, kirjamuotoista tai vaikkapa tällaista planisfäärikiekkoa, niin Ursan sivuilta löytyy ihan selaimella toimiva tähtikartta ja voi myöskin sitten maksutta ladata älypuhelimeen meidän tähtikarttasovelluksen. Siellä on jäsenille vähän lisäominaisuuksia, mutta kaikille toimii ihan se pelkkä tähtikarttaosuus ja silläkin pärjää aika mukavasti. Toki saa myös liittyä jäseneksi, emme sitä kiellä, mutta siitä voi saada sitten apua. Siinä sovelluksessa on myös se, että siinä toimii asento-ohjaus kännykässä tai mobiililaitteessa yleensä, jos sen antaa luvan käyttää sitä sen laitteen, niin sitten voi osoitella laitteella taivaalle ja tähti taivas pyörii siinä sitten kartassa sinne suuntaan, että mihin sitä näyttää, niin pysyy kärryillä siitä, että mikä tähti on kyseessä ja voi opetella sitten myöskin sen avulla näitä tähtikuvioita. Nyt mainittiin jo Jupiter ja Saturnus, ne on siis illalla suunnilleen etelässäkö? Joo, etelässä ja matalalla. Jupiter näkyy vähän paremmin, Saturnus on siitä sitten tuonne lännen suuntaan ja vielä vähän matalammalla, että jopa Etelä-Suomesta niin saa sitä Saturnusta kyllä siellä tiirailla sitten ja ihmetellä, että jääkö se puiden taakse vai ei. Että se on vielä himmeämpi kuin, aika paljon himmeämpi kuin Jupiter, että se ei ole sillä tavalla silmiinpistävä, mutta kyllä se sieltä Jupiterista, kun katsoo oikealle lännen suuntaan, niin se sieltä löytyy. Ei siinä lähellä mitään edes niin kirkasta juuri muuta ole, että se löytyy. Mutta Jupiter on semmoinen, mikä heti kun ilta pimenee, niin etelän suuntaan vaan katsotaan, niin siellä matalalla, suhteellisen matalalla etelässä, niin se siellä kirkkaana näkyy, että siitä oikeastaan ei voi erehtyä. Kirkas planeetta Venus on ollut vähän heikosti nähtävissä tässä jo pidempään tämän vuoden aikana. Se käväsi tuossa keväällä vähän näyttäytymässä, mutta nyt se olisi mahdollista nähdä taas joulukuisella taivaalla, mutta helppoa se ilmeisesti ei ole. Mikäs on Venuksen tilanne? Joo, se on ollut siellä aika hyvin matalalla ja niin matalalla, että Suomesta oikeastaan ei ole mitään mahdollisuuksia ollut nähdäkään sitä, mutta nyt joulukuun tässä sanotaan alkupuolella puolivälin tienoilla, niin jos Saturnus näkyy, niin vielä vähän pitää pinnistää enemmän sinne lännen suuntaan ja vielä vähän matalammalle, niin sieltä se löytyy. Eli tuossa, jos sanotaan itsenäisyyspäivän paikkeilla on selkeitä, niin siellä kuun sirppi, sekin tulee sinne, sehän on kanssa ihan siellä taivaan rannassa heti sen uuden kuun jälkeen, se sieltä ryömii sitten pikkuhiljaa kohti ensimmäistä neljännestä ylemmäs, niin kuun sirppi on siinä itsenäisyyspäivän paikkeilla lähellä Venusta ja
sitten se kasvaa, siinä menee pari päivää myöhemmin Saturnuksen ohi ja niin edelleen, niin silloin ehkä on se paras aika tuossa itsenäisyyspäivän nurkilla, niin yrittää sitä Venusta katsoa hyvin matalalta sieltä vielä länteenpäin, suunnilleen saman verran länteenpäin Saturnuksesta kuin mitä Saturnus on Jupiterista ja saman verran alempana Saturnusta kuin mitä Saturnus on Jupiterista. Eli todella voi sanoa, että ei helppo, mutta kun Venus on niin kirkas, niin jos sitä vaan näkyvyyttä on, niin kyllä se näkyy ja Etelä-Suomesta ei se vielä hankalampaa, jos mennään pohjoisempaan, mutta mitä etelämpää sitä yrittää katsoa, niin sitä helpompihan se on. Eli varmaan helpointa, jos löytää ensin Jupiteri ja sitten näin täältä meiltä pohjoiselta pallonpuoliskolta katsottuna, niin lähdetään ikään kuin loivasti alaoikealle menemään. Sieltä löytyy ensin Saturnus ja sitten myöhemmin Venus. Ne tekee tällaisen hauskan planeettaletkan sinne ja tuovat tällä lailla näkyviin sitä tosiasiaa, että planeetat kiertää aurinkoa kutakuinkin tasossa, minkä takia ne näkyykin tuollaisena helminauhana sitten taivaalla. Eikös tämä ollut yksi bonga 100 haasteita, mitä pitää ikään kuin itsellensä päähän saada? Kyllä. Nyt on hyvä tilaisuus siihen. Kyllä, joo. Ne hienosti demonstroivat tätä ekliptikan tasoa, eli planeettojen ratatasoa siellä. Ja kuuhan kiertää maapalloa pikkasen vinossa tämän ratatason suhteen, mutta hyvin samassa tasossa sekin on ainakin tuossa kohtaa, että nätisti tulee tämä ilmi. Joo, eihän se ole kuin 5 astetta niin. Tämä kuun ratataso vinossa tähän maan ratatasoon nähden, niin se on kuitenkin aina aika lähellä sitä, että kyllä se tuosta kun se itsenäisyyspäivästä eteenpäin, kun se painelee näistä planeetoista siinä 3-4 päivän aikana ohi, niin kyllä se aika hyvin sekin demonstroi sitä tasoa sitten. Joo, voisi olla selkeätä oikeastaan. Tämmöinen toive pannaan nyt, että selkeätä please, itsenäisyyspäivä ja muutama päivä eteenpäin. Hyvä. Laitetaan Ilmatieteen laitokselle toive tästä. Kuu mainittiin tässä, eli siellä tosiaan uuden kuun jälkeinen nuori kuunsirppi kipuilee sinne sitten ilta taivaalle. Ja näin onkin, että uusi kuu, eli se aika, kun kuu on siellä auringon suunnalla eikä näy meillä taivaalla, se on 4. päivä joulukuuta. Ja silloin on tietysti myöskin yö on sitten kaikkein pimeimmillään, koska siellä ei kuuta ole loistamassa. Ja sitten täysikuu on 19. päivä 12. Eli nyt sitten, jos kuuta haluaa tarkkailla, täysikuu on tietysti silloin se 19. päivä, mutta sitten ensimmäinen 4. 11. päivä ja viimeinen sitten 27.12., jolloin sitten siinä yön ja päivän, kuun yön ja päivän rajamailla, eli terminaattorilla sitten kuun pinnanmuodot saa hienosti näkyviin, vaikkapa kiikarilla. Onko kuusta jotain muuta mainittavaa tässä joulukuulle? No eipä taida erityistä olla. Juuri tämä, että se uusi kuu näkyy matalalla siellä, missä aurinkokin on, ja täysikuu näkyy korkealla siellä, missä aurinko on kesällä. Että tämä on se maininnan arvoinen asia tässä, että kuun eri vaiheet näkyy eri korkeudella sitten vuoden ajasta riippuen. Ja samat vaiheet se käy joka kerta, mutta juuri se, että kuinka korkealla se näkyy, niin se riippuu todella vuoden ajasta sitten. Että nyt talvella niin uusi kuu on matalalla ja täysikuu on korkealla ja sitten taas keskikesällä on täsmälleen päinvastoin se täysikuu näkyy siellä matalalla taivaanrannassa. Mut nyt päästäisiin sitten, ollaan vielä tässä aurinkokunnassa pyöritään niin sanoakseni kuun ja planeettojen kanssa. Kuukauden poikkeuskohde on komeetta Leonard C2021A1. Eli ilmeisesti vuoden ensimmäinen löydetty komeetta, onko näin? Tulkitsenko oikein A1 tuossa? Joo, näin muistaakseni on se numerointi, että se lähtee siitä. Ja tähän todella taidettiin juuri vajaa vuosi sitten tammikuun alussa, koska se olikaan, kun tämä löytyi. Eli siinä, sillä oli hyvät
mahdollisesti tosiaan olla se vuoden ensimmäinen löydetty komeetta. Ja nyt sitten vajaata vuotta myöhemmin, niin ollaan tilanteessa, missä sitä voitaisiin yrittää katsoa. Niin, tämä nyt ei siis todella, ellei jotain tosi yllättävää ja odottamatonta tapahdu, niin tästä ei mitään sellaista eeppistä sieltä silmille hyökyvää komeettaa, näin niin kuin runollisesti sanottuna, ei kirjaimellisesti. Ei ole luvassa, mutta jos sen kirkkauskehitys etenee nyt niin kuin miten se näyttää menevän, niin se saattaisi siellä olla niukin naukin paljain silmin nähtävillä. Jutellaan vähän tästä lisää nyt, eli milloin nyt ensinnäkin tätä olisi mahdollisesti havaittavissa tämä Leonard? Se on jo, sanotaan marraskuun loppupuolelta, mutta tuossa joulukuun ensimmäisen ja ehkä toisenkin viikon aikana vielä. Tässä aikaisemmin puhuttiin itsenäisyyspäivästä, niin siinä itse asiassa on aika hyvä hetki havaita, jos kun mehän tilattiin sitä selkeää säätä siihen, niin juuri silloin. Joo. Milloin ja mihin suuntaan taivaalla suunnilleen pitäisi katsella, jos sitä haluaisi yrittää sieltä nähdä? No jos hyvä tuuri on, niin illalla voi yrittää. Se, nimittäin tämä itsenäisyyspäivä on taas siinä esillä sen takia, että juuri itsenäisyyspäivän aikoihin, niin, tai täsmälleen oikeastaan sinä päivänä, niin se on juuri siinä karhunvartijan Arcturuksen yläpuolella. Aika lähellä Arcturusta. Se on hyvä tämmöinen taivaan merkki sitä, mihin suuntaan pitää katsoa. Ja Arcturus, sehän aika äkkiä siinä, kun ilta pimeenee, se painuu tuonne taivaanrannan taakse. Ja sitten se nousee aamuyöstä. Eli sehän on aika korkealla sitten siinä vaiheessa tuolla itätaivaalla, kun aamu alkaa valjeta tässä joulukuisena aamuna, niin sieltä. Eli illalla pikaa, jos ehtii ennen kuin se painuu tuonne taivaanrannan taakse, tai sitten aamulla, niin nämä on ne ajat, jolloin sitä kannattaa nyt etsiä. Eli siis komeetta, sitä voi niin kuin yrittää nähdä sekä ilta- että aamutaivaalta, mutta ilmeisesti aamutaivaalla se on vähän helpompi, se nousee korkeammalle siellä. Joo, sehän se nimenomaan on, että se nousee korkealle, että illalla se on jo siinä vaiheessa, kun pimeä tulee, se on niin matalalla siellä, että se ehkä löytyy, mutta kyllä se paljon helpompi on sitten sieltä aamutaivalta bongata, että se, jos miettii millä tavalla esimerkiksi Arcturus näkyy, niin se siitä saa käsityksen siitä, että miten se eri aikoina sitten näkyy illalla tai miten se näkyy aamulla. Ja sitten kun se aika nopeasti menee siitä, niin tuossa joulukuun puoleen väliin mennessä se alkaa painua jo niin alas, että sitten se oikeastaan on se menetetty tapaus, että jos sitä siihen mennessä ei ole nähnyt eikä löytänyt, niin sen jälkeen se on jo niin alhaalla Suomesta nähtynä, että ei enää mitään mahdollisuuksia löytää. Muistanko väärin vai olisiko se noin suunnilleen aamu 7:00, kun se olisi tavallaan parhaimmillaan tai korkeimmillaan vielä verraten pimeällä taivaalla, ei pimeällä, mutta tummalla taivaalla, aurinkohan on siinä sitten kohta puolen nousemassa. Joo, kyllä se varmaan ehkä se on semmoinen sopiva. Ja tietysti se, että kyllähän se on jo siellä aamulla aikaisemminkin, se on näkyvissä, että se on vaan tietysti sitten se aikainen aamuherätys on siinä, että ei välttämättä jaksa lähteä vielä 5:00 etsimään sitä, mutta kuitenkin hyvissä ajoin ennen kuin aamu alkaa sarastaa, niin kannattaa yrittää. Tämä joulukuussa usein laulellaan, että kello löi jo 5, lapset herätkää. Kyllä. Kometta jo näkyy. Kometta jo näkyy. Nyt mennään katsomaan pyrstötähteä. Hyvä. Sehän on tosiaan etelärannikolla, se on jo marraskuun puolivälissä noin 60 asteen korkeudessa kaakon suunnalla aamulla. Eli tämä on aika korkealla kuitenkin, että ihan mistään tuolta horisontin sumuista tarvitsisi sillä lailla sitä etsiä aamulla ainakaan. Joo, mutta siinä tietysti on vielä se, että nyt että niin kuin marraskuun puolella se kirkkaus ei ole läheskään sitä, että se kirkastuu koko ajan. Se kaikkein kirkkaimmillaan on ennustettu, että se on juuri siinä 12,
13. päivän paikkeilla. Pikkasen siinä suunnilleen joulukuun puolivälissä, vähän ennen joulukuun puolta väliä, niin se kirkkaus on kaikkein suurimmillaan. Mutta siinä juuri sitten taas sen näkymisen kannalta se alkaa Suomesta mennä jo liian alas, että se on juuri vähän ennen sitä kirkkainta vaihetta, niin varmaan se kaikkein paras aika siinä se joulukuun alkupuoli, niin yrittää sitä löytää. Mitä me voitaisiin odottaa, että miltä se suunnilleen sitten näyttäisi paljaalla silmällä taivaalla? No paljaalla silmällä se vaatii kyllä sitten se, että on todella pimeä paikka ja taustataivas on todella tumma, että sieltä se erottuu. Jos se kirkastuu niin paljon, että se paljaan silmin näkyy, niin eihän se ole kuin semmoinen ihan pieni vihertävä tuhru siellä taivaalla. Ei tule semmoista, no sanotaan ainakaan tällä hetkellä, mitä tiedossa on, niin tästä ei tule semmoista hienoa, paljaan silmin näkyvää, kirkasta komeettaa, vaan se on semmoinen nippanappa juuri näkyy, jos näkyy. Eli melkein sanoisin, että kannattaa kaivaa ne kiikarit esiin ja katsoa kiikarilla. Eli se on semmoinen niin kuin utuinen täplä, joka ei välttämättä sellaista niin kuin mielikuvaa tällaisesta mielettömästä pyrstötähdestä ei vastaa. Joo, se on valitettavasti se pyrstö on todella niin himmeä, että ei sitä paljaa esimerkiksi kiikarillakaan, niin sitä pyrstöä ei näe. Että jos sitä ottaa hyvin pitkällä valotuksella valokuvia siitä, niin sieltä sitten sitä pyrstöä alkaa saada jo näkyviin, mutta tosiaan sitä kun katsoo paljaan silmiin, niin se on semmoinen tuhru utulaiska siinä, ei se sen kummempi ole. Tällä hetkellä, kun me äänitetään tätä podcastin jaksoa, niin tästä komeetasta on tullut meille taivaanvahtiin yksi havainto, se on tehty Espanjasta siellä olevalla tällaisella etäkaukoputkella, mutta mä uskon, että kun tämä podcast on ulkona, niin siinä vaiheessa sieltä taivaanvahdista rupeaa jo löytymään muitakin havaintoja. Ja nyt voin sanoa, että se kannattaa se Ursan tähtikartta-sovellus ladata sinne mobiililaitteelle, koska me ollaan lisäämässä tämä komeetta sinne tähtikartalle, jolloin sen löytämisestä tulee sen verran helpompaa. Vaikka se tietysti sitä suoranaisesti kirkasta, sen magnitudi eli kirkkaus siellä taivaalla, niin sitä oletetaan, että se tulee olemaan noin magnitudin 4 luokkaa siinä, kun suunnilleen magnitudin 6 kohteet on kaikkein himmeimpiä, mitä silmällä voi nähdä. Ja tässä tapauksessa pienempi on parempi, eli kirkkaampi. Toki tässä täytyy muistaa se, että tämä kirkkausasteikko, niin tämä ehkä tavallaan tämä mielikuva pätee paremmin näihin tähtiin, jotka on pistemäisiä. Että tässähän tämä kuitenkin tämä kirkkaus 4, se on se kokonaiskirkkaus siinä, eli se tuhruosa mitattuna kokonaisuutena. Ja kun se on jakautunut tämmöiselle isommalle alueelle, niin se näyttää silmällä sitten himmeämmältä, tai ennen kaikkea se, että se tuhrujen erotus sieltä taustasta niin hyvin, ja se todella vaatii sitten sen pimeät olosuhteet. Tuon 4. magnitudin tähti, sehän näkyy ihan kohtuullisen hyvin, sanotaan melkein paikassa kuin paikassa, että se ei ole sillä tavalla ongelma, mutta ne on kaikki nämä tämmöiset utumaiset kohteet, linnunrata mukaan lukien, ne on hankalia, vaikka se sanotaan, että magnitudi 4 ja se tuntuu, että onpa se kirkas, niin kyllä mä sanoisin, että se vaatii aika hyvät olosuhteet, että sen todella paljain silmin näkee, että se tuhruisuus tekee sen, että se ei ole niin helppo. Kerrataan vähän tässä, eli mikä nyt siis tarkalleen ottaen on komeetta tai pyrstötähti? Tämmöinen vanha aika hyvä kuvaus on siitä, että se on likainen lumipallo. Ja se on tältä aurinkokunnan ulko-osista tullut kappale, joka sisältää paljon jäätä, pölyä, soraa, kiviainesta, vähän kaikkien mahdollista. Se on tämmöistä, jos nyt ilkeästi siitä sanoo, niin vähän tämmöistä ylijäämätavaraa aurinkokunnan synnyn ajoilta. Siinä mielessä ne ei ole koskaan sitten mihinkään isompaan kappaleeseen tulleet. Ja siellä on valtava määrä tuolla aurinkokunnan ulko-osissa näitä komeetan ytimiä,
tai ylipäänsä tämä materia, joka siellä on, ne on siellä pakastimessa olleet koko aurinkokunnan synnystä lähtien, ja sieltä sitten aina aika ajoin joku tulee tänne aurinkokunnan sisäosiin, osa jää vangiksi tänne, ne jää kiertämään, niiden rata muuttuu sillä tavalla, että ne jää kiertämään tänne. Esimerkiksi Halleen komeetta on yksi näitä kuuluisimpia, mitkä sitten tulee aina säännöllisiin väliajoin. Ja sitten nämä toiset, ne käväisee täällä ja menevät takaisin sinne aurinkokunnan ulko-osiin. Ehkä eivät koskaan enää uudelleen palaa tänne. Mulle tulee komeetoista aina mieleen tämmöinen arkinen esimerkki, missä meillä on talvella sikäli mikäli lunta tulee, mikä aina nykyään sitten ei ole niin varmaa enää, mutta niitä sitten aurataan tonne tienpenkoille. Siinä on sitä soraa ja pölyä ja sellaista likaista lunta siinä paakkuna. Ja sitten kun lämpötilat alkaa vihdoin keväällä vähän nousta ja sieltä sitten höyrystyy sitä vettä, eli siis tätä jäätä. Ja sitten siihen jää semmoinen niin kuin sorainen tumma pinta siihen penkkaan. Siellä on lunta edelleen alla, mutta tämähän on oikeastaan se, mitä komeetoille tapahtuu. Että kun ne käy täällä verraten auringon lähellä sisempänä aurinkokunnassa, ne menettää sitä jäätänsä sieltä ja sitten niihin tulee semmoinen rapsakka, tumma pölykuori. Kappas, kun tuli puheeksi, mä nimittäin viime keväänä juuri otin valokuvan tämmöisestä. No niin. Ja en ole vielä laittanut mihinkään näkyyn. Tämä oli juuri tämä ajatus siitä, että tämähän näyttää ihan kuin komeetan pinnalta. Se oli niin tämä sun kuvaus täsmälleen se, miltä se näytti. Ja itse asiassa se on hyvin musta. Joo. Siis se, että voi kuvitella, että lumi olisi valkoista, mutta kun se on tuossa tien reunassa ja koko talven siinä ja sitten se sulaa ja sieltä haihtuu nämä oikeastaan ne jäät ja kaikki. Siinä jää niin kuin semmoista soraa ja jäätä ja möhkää siihen yhteen. Se on hyvin tumma. Ja tämä on myös aika tyypillistä komeetoille, että se pinta itse asiassa se on tumma. Aivan. Ja nyt tässä tämän komeetta Leonardinkin tapauksessa se, mikä sen kirkkaiden aiheuttaa, on oikeastaan siitä komeetasta purkautuvat kaasut, jotka heijastaa auringon valoa, ei niinkään se ydin, josta me itse asiassa ei edes tiedetä oikeastaan kauheasti mitään. Joo, ei se ydin tähän me ei nähdä käytännössä koskaan. Ne on muutaman kilometrin läpimittaisia. Se on semmoinen sanotaan vuoren kokoinen, Mount Everestin kokoinen tumma möykky. Eihän sitä tuolta erota. Ja oikeastaan se kometta, sehän tulee vasta siinä vaiheessa näkyväksi, kun se alkaa olla niin lähellä aurinkoa, että siitä kometasta haihtuva kaasu, pöly, soraa, kaikki, se muodostaa sen ihan sen kometan ytimen ympärille olevan tämmöisen hunnun, joka saattaa olla sitten tuhansia kilometrejä koolta. Se on se, mikä tulee näkyviin. Ja mitä enemmän sitä tavaraa sitä pinnasta irtoaa ja haihtuu, sitä isompi ja kirkkaampi tämä on. Ja sitten jossain vaiheessa niin siitä alkaa sitten tulla tämä komeetan tyypillinen pyrstö sinne perään, mikä saattaa sitten olla kymmeniä miljoonia kilometriä pitkä. Ja sitten jos hyvä tuuri sattuu, me ollaan paikassa, jossa me tämä komeetan pyrstö nähdään. Ei kaikille komeetoille sitä tule, vaan suurimmille ja niille, jotka tulee sopivan lähelle, ja me ollaan sopivassa paikassa katsomaan. Ja sen takia nämä isot, hienot näyttävät komeetat, ne on hyvin harvinaisia, että niitä ehkä muutaman kerran vuosisadassa tulee semmoinen todella upea ja ehkä kerran pari vuosikymmenessä tulee semmoinen kohtuullinen. Ja kyllä tässä nyt oikeastaan aikaa kulunut edellisestä niin paljon, että pikkuhiljaa voisi tämmöinen joku vähän näyttävämpikin tulla. Ja tässäkin voisi syyttää pandemiaa, että kaikki tuotantolinjat on aivan tukossa ja siellä tässä sitten odotellaan niin kuin sitä komeettaa saapuvaksi. Kyllä. Tämä Leonard-komeetta lähestyy aurinkokunnan keskiosia tämän planeettojen ratatason ulkopuolelta vähän niin kuin loivasti. Ja se tulee vielä sillä lailla, että se tavallaan kiertää aurinkoa eri suuntaan kuin planeetat. Sanotaan, että se on tällaisella retrogradisella radalla. Ja se, mitä tässä tiedetään, kun on tutkittu sen komeetan rataa, niin näyttää siltä, että se on ollut nyt matkalla viimeiset noin 40 000 vuotta. Se on peräisin
sellaiselta etäisyydeltä, joka on 3700 kertaa niin kaukana auringosta kuin maapallo. Tämä on, herättää kaikenlaisia tuntemuksia, vaikka tämä nyt onkin tämmöinen, vaan tämmöinen likainen lumipallo. Tiedetäänkö me mitään aurinkokunnasta tollaiselta etäisyydeltä? Mitä siellä on? Ei sieltä mitään yksityiskohtia tiedetä, mutta sen me tiedetään, että siellä on miljardeittain tämän näköisiä kappaleita. Tämä aurinkokunnan, tämä Oortin pilvihän ulottuu jonnekin tuonne, no melkein puoleen väliin lähimpiä tähtiä, että se on todella valtava iso alue tämän tunnetun planeettakunnan ulkopuolella, mistä me todella hyvin vähän tiedetään. Ja sieltä näitä tulee sitten, ne on jatkuvasti pienessä liikkeessä siellä ne kappaleet ja ehkä saattaa joku tänästä toistansa tai sitten jopa lähitähtien aiheuttama vetovoimahäiriö, se voi muuttaa sitä rataa juuri sen verran, että se lähteekin liukumaan tänne aurinkokunnan sisäosiin ja sitten se tämmöisellä hyvin hyvin soikealla radalla se käväsee täällä ja niin kuin tämä tässä tapauksessa se tulee jopa tuonne Venuksen radan etäisyydelle ja sieltä sitten taas singahtaa takaisin sinne kauas jonnekin. Ja tämän Leonardin tapauksessa vaikuttaa siltä, että se tosiaan auringon ohitettuaan sinkoutuu jonnekin tuonne tähtien väliseen avaruuteen ja on sellaisella radalla, että se ei tänne enää koskaan tule palaamaan, vaan se ikään kuin irtautuu tästä auringon vetovoimakentästä ja menee ilahduttamaan joitain muita. Näin on. Meillä nyt on tässä viimeisten vuosien aikana parikin epäiltyä tämmöistä aurinkokunnan ulkopuolista kappaletta käynyt täällä sisäosissa. Ja en tiedä, tuleeko tästä sitten semmoinen, mutta tämähän on tyypillinen tapaus, mitä näille käy. Eli kun ne lähtee tulemaan tänne, näiden planeettojen, erityisesti Jupiterin aiheuttamat häiriöt, voi pienen verran muuttaa sitä rataa. Ja tässä tapauksessa esimerkiksi rata on muuttunut juuri sillä tavalla, että se sitten singahtaakin tästä aurinkokunnasta ulos. Ja eihän tämä kauhean paljon poikkea siitä elliptisestä radasta, että se tulisi joskus takaisin, mutta juuri sen verran, että tämä ilmeisesti ei tule, ellei sitten siellä matkalla taas joku häiriö muuta sitä rataa sitten pikkasen, mutta ei me enää olla katsomassa sitä siinä vaiheessa, jos se muutaman 100 000 vuoden päästä tulee, päättää tulla takaisin, eikä sitä enää tunnisteta sitten, että se oli juuri tämä nimenomainen kappale. Valtaosa meistä todennäköisesti ei tule olemaan täällä silloin enää. Mutta nyt tästä aasinsiltaa pitkin menemmekin jo tässä eteenpäin, nimittäin geminideihin ja meteoreihin, koska komeetat ja tähdenlennot ja erityisesti tähdenlentoparvethan liittyvät toisiinsa. Millä tavalla? Aloitetaan siitä. Joo, silloin kun nämä komeetat on lähellä aurinkoa, niin sieltä sitä tavaraa irtoaa, soraa, pölyä, kaikkea. Mitä siinä on, niin sitä irtoaa, mitä se nyt meni, sanotaan tuommoinen keskikokoinen, vuoren kokoinen komeetan ydin, niin ehkä parhaimmillaan rekka-auto lastillinen joka sekunti lähtee sitä soraa sitä pinnasta. Ja se jää sinne komeetan radalle. Ja sitten jos sopivasti sattuu, että se on leikkaa maan rataa, niin maa kulkee sitten aina samaan aikaan vuotta sitten tämän soraavanan läpi. Ja silloin me nähdään tämmöinen tähdenlentoparvi, niin kuin tämän geminidit nyt on joulukuussa, hyvä esimerkki. Siellä ne hiekoittavat aurinkokuntaa. Mut nyt siis meillä on vuoden viimeinen vähän tämmöinen runsaampi meteoriparvi vielä jäljellä joulukuulle, joka siellä meitä joka joulukuun puolivälissä suunnilleen siellä tervehtää ja odottaa, nimittäin geminidit. Sillä on tämä kirkkain yö, eli tämä maksimiyö arvioitu, että se on 13-14 päivä joulukuuta, mutta siinäkin on nyt pieni sitten mutta matkassa tietysti pilvisyys usein haittaa geminidien näkyvistä joulukuussa, mutta nyt taas tänä vuonna niin meillä on kuun ensimmäinen 4.11. päivä joulukuuta ja tämä on ihan vähän sen jälkeen, eli siellä sitten kuperakuu haittaa vähän havaintoja.
mitenköhän hyvin näitä uskaltaisi odottaa näkevänsä silloin? Siinä tietysti, jos sinä aamuyölle jaksaa odottaa, niin kuu alkaa kadota sitten taivaalta. Että se iltayö on siinä se kaikkein hankalin, kun se kuu tosiaan loistaa ja kyllähän ne kirkkaimmat tähdenlinnat näkyy, mutta sitten se, että ne himmemmät tuppaa jäämään sinne, sitten taustataivas on sen verran kirkas, mutta näitä on kuitenkin, tämä on sen vuoden, voisi sanoa, toinen näistä, tämä toinenhan on silloin elokuun, tämä Perseidit ja tämä on sitten tämä Geminidit, tämä toinen, minkä useimmat tuntee ja tietää, ja tämä on kuitenkin aika runsas, että se on semmoinen useampi 10, jopa 6-70 tähdenlentoa maksimin aikoihin tunnissa, ja niitä näkee kyllä sitten aika hyvin, jos vähän aikaa jaksaa sinne katsoa, vaikka se kuukin siellä taivaanrannan yläpuolella on, mutta että tosiaan niin aamuyötä, se on se paras aika. Mutta tässäkin tapauksessa nyt se 70 tähdenlentoa tunnissa, niin se on siis tällä siis todella pimeissä oloissa, kun tämä on mahdollisimman korkealla tämä kaksosten tähtikuvio, josta nämä Geminidit näyttää tulevan ja uuden kuun aikaan, eli se on tämmöinen niin kuin teoreettinen maksimi, eli sitten käytännössä niitä on joitain kymmeniä sitten ehkä voi nähdä tässä nyt tämän vuotisen maksimin kohdalla. Ja tämä on vielä sitten tietysti se, että se on koko taivaan lukema, että eihän sitä selässä ole silmiä, niin ei me nähdä kuin yhteen suuntaan, eli sekin vielä pienentää sitä, että vaikka kaverin kanssa katsoo ja toinen katsoo toiseen suuntaan ja toinen toiseen ja sitten toinen huutaa, no nyt tuolla on tähdenlento, niin ei sitä enää itse kerkeä näkemään. Ei ole, ne on ehkä alle sekunnin mittaisia tuikahduksia, mitä siellä on, mutta kannattaa suunnata katse suunnilleen taivaan laelle ja silleen koittaa useinhan syrjäsilmällä. Iso osa näistä tähdenlennoista nähdään, että aika harvoin sitä sattuu tuijottamaan juuri siihen kohtaan, missä tähdenlento menee. Mutta että mitä pidempään ulkona tarkenee olla ja jaksaa olla, niin sitä enemmän näitä voi nähdä. Eli todella ei kannata yhtään aliarvioida pukeutumisen merkitystä, että aivan kaikki pilkkihaalarit, mitä löytyy, niin kannattaa kyllä pukea päälle. Jos makaa esimerkiksi maassa, kannattaa olla joku makuualustakin siinä alla, niin todella nopeasti tulee kyllä kylmä. Mutta hyvin varustautumalla, niin kyllä siitä vielä hyvä havaintoyö saadaan aikaiseksi. Katsotaan vielä vähän, että mitä siellä ilmakehässä muuta näkyy kuin näitä tähdenlentoja. Nyt tässä alkaa olla se vuoden aika, että helmiäispilviä näkyy auringonlaskun suunnalla sitten. Tämä on tämmöinen kirkas, vähän niin kuin, no nimensä mukaisesti helmiäisen hohtoisia pilviä matalalla siellä auringonlaskun suunnalla ja ne riippuu sitten tuosta ilmanvirtauksesta, millä tavalla lähinnä tuon kölivuoriston yli tulee ja jos Suomen tilannetta ajattelee, niin ne parhaat paikat yleensä on sitten jossain tuolla länsirannikolla ja vähän pohjoisempana sitten siellä Suomen länsirajalla, mutta silloin kun ne helmiäispilvet näkyy hienosti ja komeasti, niin kyllä niitä voisi sanoa, että melkein koko Suomessa näkyy, että on kyllä itsekin joskus katsonut todella tämmöisiä upeita auringonlaskuja, että se on semmoinen, mitä kannattaa aina tuossa auringonlaskun jälkeen katsoa, että näkyykö. Tämä on yksi näitä keskitalven tämmöisiä ihmeitä. Tuossahan toissa talvena oli todella paljon helmiäispilviä ja pitkään siitä ihan kirjoiteltiin lehdissäkin jo, että miten niitä nyt juuri niin paljon näkyy. Ja katsotaan, että mikä on tilanne sitten tänä talvena. Mitäs muita ilmiöitä ilmakehässä? No tietysti halot on tämmöinen, niitähän joka vuoden aikaan näkyy auringon ympärillä tai kuun ympärilläkin näkyy sitten erinäköisiä haloja, niitä voi katsella, mutta oikeastaan tähän talveen liittyvä on sitten nämä jääsumuhalot tai tavallaan myös näitä tämmöisiä valopilareita. Ne voi olla aika näyttäviä, että se näyttää lähtevän tämmöinen pystysuora valopilari jostain vaikka katulampusta ylöspäin ja tiedetään nyt niin kuin, no taivaanvahdistakin löytyy muutama esimerkki, miten nämä katuvalot sitten, kun ne heijastuu nämä pilarit tuonne pilviin, niin nehän tekee
paikallisen kartan sinne pilveen, missä näkyy, miten tiet tai katuvalot kulkee siinä. Tämä on aika uskomattoman näköisiä, mutta jo ihan tämä, että yksittäisetkin tämmöiset pilarit voi olla todella näyttäviä, koska niissä on myös värejä. Se riippuu siitä valonlähteen väristä ja vähän olosuhteesta, minkä näköisenä se näkyy. Niin tämä on tämmöinen aika tyypillinen tämmöinen pakkasen ja kylmien säiden. Se vaatii kuitenkin, että vähintäänkin sillä pilven korkeudella tai vähän korkeammalla on pakkasen puolella. Niin, tämä on tämmöinen, mitä nyt voi tässä myös talven mittaan muistaa aina katsoa, kun ulos menee. Että se oikeastaan mihin, tai voi sanoa, mihin aikaan tahansa, kun on vaan pimeätä. Ja ei tarvitse olla mitenkään ihan kauhean kova pakkanen ainakaan siinä maan pinnassa, että tuossa just pari päivää sitten itse sai vastata kysymykseen, missä oli tämmöinen todella kirkas keinovalopilari nähty Kokkolassa ja sitten siinä oli tämmöinen tilanne, että sitä keinovaloa, joka sen aiheutti, sitä ei näkynyt siinä havaintopaikalla ollenkaan, joten sitten siellä oli vaan tämmöinen kirkas valopilari taivaalla, mikä sitten herätti hämmennystä, että mistä tässä voi olla kyse, että se ei välttämättä ole heti ilmeistä, että et mistä on kyse. Se on helpompi, jos siinä näkyy se katuvalo, niin sitten pystyy yhdistämään, kun on samanväriset, mutta yksinään esiintyessään tämmöinen voi olla tosi erikoinen. Ja usein sitten just, jos ollaan jossain esimerkiksi tällaiseen laskettelukeskuksen lähettyvillä, missä vaikka lumetetaan rinteitä, niin silloin ilmassa on paljon tällaista jääpölyä, mikä saattaa aiheuttaa kyllä sitten muunkinlaisia haloilmiöitä nähtäville. Joo, siellä voi olla todella tämmöisiä erikoisiakin haloja sitten tässä. Sehän riippuu ihan niistä jääkiteiden muodosta ja asennoista, että minkä näköistä tulee. Mutta tosiaan näistä valopilareista vielä, niin jotenkin mulla on semmoinen tunne, että melkein useimmin niin se näkyy niin, että sitä valon lähdettä ei näe siinä, että se on jonkun metsän takana tai muuta, kuitenkin ei siinä vieressä tarvitse olla. Ja joskus tuntuu, että se on kauempaa, itse asiassa näkyy paremminkin. Että se valon lähde aika usein jää piiloon ja sitten sitä saa arvuutella, että mistähän toi tulee. Aivan. Ja revontulia näkyy, jos näkyy, eikö niin? Eli joo, näin on. Se on nyt, ollaan me kohti sitä auringon aktiivista vaihetta menossa, ei se vielä kauhean aktiivinen ole, mutta revontulot on juuri semmoisia, että aina kun ulos menee, niin kyllä siinä kannattaa tuonne pohjoistaivaalle vilkaista, jopa täältä Etelä-Suomesta. Pohjoisessahan se tietysti on sitten ihan tavallista, että niitä revontulia näkyy, mutta meille etelän ihmiselle niin se on sen verran eksoottista, että aina kannattaa yrittää. Ainakin Ilmatieteen laitoksen avaruussääennuste on jotenkin sitä kun seuraa, niin siellä aiempaa useammin on jonkinlaista purkausta tulossa kohti. Ja kannattaa seurata tosiaan sitä ihan itsekin, että mikä on tämä avaruussään tilanne, koska se sitten sieltä saa hyvät ennakkovaroitukset siitä, että voisiko revontulia olla näkyvissä vai ei. Me kiitämme täältä studiosta tältä vuodelta. Ja me palataan asioihin taas sitten näiden taivaan ilmiöiden parissa tammikuussa. Oikein hyvää vuodenvaihdetta kaikille.